Tänään tehdään kirjoloihin vihannesvartaita. Tietysti kirjoloihin, niin kuin nimikin jo sanoo, että sitä löytyy vartaista, mutta täällä on myöskin hienoja tällaisia tiikerikatkarapuja. Ja nämä on tässä pakkauksessa aina niin, että ne on kuorineen, ne vaan kuoritaan sitten kevyesti. Tai sitten voi jättää tämän pienen pyrstön tai ottaa pois kuinka vaan, mutta tämä on erinomainen grillattava tuote. Kun kesällä grilliherkkuja mietitte, niin kokeilkaa ehdottomasti tällaisia. Nyt laitetaan nämä lohipalat tänne muovipussiin rapujen seuraksi. Mä oon leikannut nämä kalat tämmöisiin 4x4 senttiä suurin piirtein paloihin. Lisätään mukaan vähän tillin vartta. Tehdään tästä samalla tämmönen marinaadi. Sitten lisätään sitruunamehua. Tämä samalla vähän kypsentää. Sekä sitten tietysti tuota hyvää happoa tuohon marinaadiin. Oliiviöljyä ja öljyn lisäämisen jälkeen sitten niin pistetään nämä pussi kevyesti kiinni, ilma pois. Vähän painellaan, sekoitellaan, että saadaan nämä kaikki marinaadit hyvin tähän tasaisesti kaikille leikkuupinnoille. Nyt laitetaan pariksi tunniksi marinoituun jääkaappiin ravut ja lohet ja tehdään sillä aikaa kastike. Tähän kastikeainekseen mä pilkon tänne tuoretta tilliä, kaprismarjoja, laitetaan kermaviiliä, kurpitsapikkelsiä ja tietysti hieman suolaa ja pippuria, saadaan semmoinen hyvä tasapainoinen maku. Nyt alkaa tämän vartaisin pujottelun vaihe ja laitetaan vuorotellen kalaa, rapua, varsakaalia, tuoretta herkkusientä, paprikaa ja sitten vielä sitruunaa. Noin, nyt laitetaan vartaat uuniin 200 astetta ja noin 15 minuuttia. Ja se loppumarinaadi mä laitoin tuohon pintaan ja ihan vähän lisäsin vielä öljyä noihin kasvisten pintoihin, niin sillä tavalla kauniisti sitten tuolla kovassa lämmössä kypsyy. Vartaiden kanssa mä keitin muutaman uuden perunan ja sitten laitetaan tuohon viimeinen varras ja sitten tämä herkullinen kastike vielä mukaan. Huomenna sitten Akipoika pääsee taas leipomaan. Me tehdään kylmäsavuloihin Bostonia. Mitähän se mahtaa olla, mutta huomenna se selviää. Nähdään silloin. Moi moi!